ja Bone Will Break Metal soi yläks viikonlopussa, joka lähti tästä näin käyntiin. Ja siellä tarkka silmäisimmät ovat jo web-kameran välityksellä huomanneet, että kyllä vain Mäkkärin lisäksi paikalla on jälleen kerran Sanna. Tervetuloa takaisin. No, kiitos. Piipahdin tuolla maailman äärissä toisella puolella maailmaa ja viihdyin kuukauden verran, pääsin turvallisesti kotiin viime metreillä itse asiassa. Kun Suomeen tulin, niin lentokentältä ei enää poispäin lentoja lähtenyt. Elikkä voi, en päässyt jäämään sinne auringon poltteeseen. No, mutta meidän muiden kannalta niin tämä oli